No niin. Oikein hyvää matkaa teille. Ja älkääkä pitääkö sitten mitään erityistä kiireitä. Kuule, jos minä kultaisin, niin kantelisi tätä raskasta reppua. Hei. Ai jaha. Tässä suvussa on siirrytty säästölinjalle näköjään jo eväittenkin suhteen. Mitä? Joko sä söit repullisen eväitä? Joo. Kato, eväät onkin meikäläisille aina ollut semmonen suuri intohimo. Ai, minä muistan, kuinka äiti joka aamu kouluun mentäisi teki 3 eväät reppuun. Ja velipoika toi sitten iltapäivällä kouluun vielä uutet eväät, niin kuin kotimatkaa silmällä pitäen. No sen saattaa uskoa. Mutta ei tullut mieleesi, että meikäläinenkin olisi ehkä hiukan halunnut haukata evästä. No se on ehkä pikkusen myöhäistä jo. Niin on, kun sä söit koko repun tyhjäksi. No ei sen tähden, vaan sen tähden, että kulta ollaan perillä jo. Astutapas peremmälle. Ilukki varmaan yllättyy kovasti. Odota vähän. Minä käyn vaihtamassa vaatteita. Hei, isukki! Hyvin koot jaksellut. Uunoko se siellä? Ja minäkö luulin, että nimismies? Rakensin tuommoisen hälyttimen. Se kun nimismies ei aina oikein tykkää meikäläisiä. Saako olla? Ei, kiitos. No ei ole Uuno vuosien myötä muuttunut sitten yhtään. Noin se teki aina nuorempanakin. Kotona meillä ei ole Uunon pankkoa, mutta sohva on kyllä ajanut saman asian. Minä olen Rova Turhapuro, Uunon vaimo. Arvasin. Istuu vaan siihen kiikkustuoliin. Kiitos. Saako olla kuppi kahvia? Kiitos mielellään. No, rouva ei kun nytkyttää. Anteeksi. Niin panee vaan kahvin kiehumaan. Ai. Ei kun rouva istuu vaan, mutta nytkyttää. Anteeksi nyt, mutta minä en aina oikein ymmärrä teitä Turhapurosuvun miehiä. Silleen vaan keinue. Antaa mennä vaan. Näinkö? Niin. Rakensin tuommoisen kahvinkeittoautomaatin joutessani. Mutta sehän on erinomainen. Uskallanko minä enää keinuakaan, ettei tule liian vahvaa? Ihan huoletin vaan. Minä kytken sen muihin toimiin. Mitäs nyt tapahtuu? Täytyy sanoa, että minä alan ymmärtää Uunoa vähän paremmin. Muuten, miten hänet saa täällä maalla heräämään? Kotona se tapahtuu jääkaapin oveana risuttamalla. Täällä nostetaan pataa pöytälle. Oi, tuntupa se mukavalta. Ihan siinä lapsuus muista teräs. Minusta ne pikemminkin nukahti. Aha. No? Näkö peltossa myynti koko tilan? No eihän se nuori isäntä ole asunut tässä enää vuosi. Niinkö? Ja valtuusto päätti vetää uuden tien kartanon läpi, niin se puolestaan päätti myytä koko tilan. Hmm? Jos löytää riittävän hölmön ostajan. Tämä mökki ja pieni pala perunamaata jäi minulle vielä vuokralla. Kuka se sieltä tulee? Onko se isukin pikku Jeremias? Jeremias, voi hyvänen aika, kyllä aika rietää. Minä luulin, että se on Veijo. Poika, no saa heti kaikki temput. Onko täällä Uunolla paljonkin veljiä? Onhan niitä siunaantunut. Ihan omiksi tarpeeksi. Kerran vuodessa niitä tuntuu yksi aina ilmestyvän. Mutta Uuno sanoi, että äitinsä kuoli jo 10 vuotta sitten. Tarkalleen. Eikö tuo liene joku fysiikan jatkuvuuden laki tai semmonen? Sano sinä, Uuno, kun sen kansakoulunkin kävit. Ei tiedä mitään fysiikan lakeja tarvita. Osuuskaupan leskirouva riittää oikein hyvin. Elisabeth, maistapa sinäkin oikein hyvää soppaa. Ei, kiitos. Eläkä sinäkään, Uuno, syö enempää. Ettei sijat jää ihan ilman.